mukava muistella sitä kesää ja nautiskella tämmöistä kivan hedelmäistä mangohapanta. Me ollaan tällä hetkellä täällä maistilassa. Toimin tässä toisena yrittäjänä. Maistila tosiaan aloitti toimintaansa 2015 kesällä. Elokuun ensimmäisellä viikolla saatiin sitten ensimmäiset oluet markkinoille. Aikoinaan hommat aloitettiin tässä velipojan kanssa. Olut Kärpänen niin sanotusti purasi, innostuttiin tekemään oluita. Varsinkin tuollaisia pelkityylisiä oluita, niin niitä lähdettiin tekemään. Ja siinä aika nopeasti sitten selkesi tämä ajatus, että halutaan myöskin oma panimo perustaa. Ja pari vuotta sitten tuolla Alasintiellä Liminan tullissa vanhassa postitalossa rakenneltiin. Valmistetaan hyvin laajalla rintamalla erityyppisiä oluita. Että tällä hetkellä niin kuin trendikkäimpiä tuotteita tietenkin on noin hapanoluet, joita löytyy sitten maitokaupankin valikoimasta useimpia. Ja uutuuksia tulee tasaisesti. Lisäksi tietenkin on niin kuin kumalaisempia oluita ja sitten löytyy pelkityylisiä ja tummaa ja vaavempaa. Että kaiken karvasta ja tuossa nyt sitten omassa myymälässä ja patioilla meillä on tuo meidän oma viinalaakeri tarjolla, että jos haluaa tuommoista pohjahiivaolutta nautiskella. Et hyvin niin kuin erityyppistä ja kirjavaa, koska niin kuin jokaisen makuun pitää vähän olla niin kuin jotakin. Myymälässä sitten pystytään myymään myöskin näitä vahvempia tuotteita. Yleensä löytyy se 15-18 eri tuotetta. Mun suosikkiolut ainakin näin kesäisin, miksei muullakin, on tämmönen kivan kirpsakka kirsikkainen purppuravyöhyke. Itelle taas nauhoittaa myöskin kirpeimmälle puolelle mangotango, mangohapanolut, joka niinku kyllä sammuttaa janoja, on mukava niinku kesällä naatiskelu, mutta myöskin talvella sitten, kun sataa räntää ja loskaa, niin mukava muistella sitä kesää ja naatiskella tämmöistä kivan hedelmäistä mangohapanta.